Multa on moneen kertaan kysytty, että miten tuollaiset klipsipidennykset kiinnitetään omiin hiuksiin, koska mä käytän niitä tosi paljon itsekin. Ja nyt kun mä sain sitten Iberolta heidän uusia klipsipidennyksiä, niin mä sain aika hyvän mahdollisuuden toteuttaa tämän mun tutorialin vihdoinkin. Eli tosiaan tähän Iberon pakettiin kuuluu 4 osaa. Tää on siis tällaista kanekalon kuitua, eli tää ei ole oikeeta, mutta tää kestää pesua ja suoristusta, mutta kiharanäissä ei pysy. Eli 4 osaa, eli 2 tällaista 3 klipsin. Tää toinen on vähän lyhyempi, eli se menee hyvin tonne ihan niskaan. Sitten on vähän tällainen pidempi nauha, 3 klipsin myös, menee sitten vähän tonne ylemmäs. Ja sitten 2 tällaista pientä, jotka menee tänne sivuille. 1 klipsin pidennystä siis. Ja nyt seuraavaksi tekstin ja kuvan muodossa mä näytänkin, että miten nämä klipsit nyt sitten kiinnitetään. Kuten varmaan huomasitte, niin tämä pitkien hiusten saaminen on aika helppo homma. Sitä tuberosta muuten siellä välissä ei ole ihan pakko tehdä, mutta mun mielestä se parantaa tosi hyvin näiden klipsien pysyvyyttä. Ja tämä tutorial olisi nyt sitten tässä. Muistakaa käydä mun blogin puolella osallistumassa Ibero-arvontaan. Nähdään taas ensi kerralla. Moi moi!